ihan välittömästi. Seuraavassa tilanteessa Lahti tuli jo 2-3, kun nyt tulee Etuvertainen. Hyvä siirto Vasurille ja terävä laukaus, mutta päin Otso Virtasta. Hyvän näköinen nosto maalille ja taka-alueella Kovasivi Benissan. Jalka vapaaksi ja sieltäkö heilattaa? Ei mene kun Etu tolpalta. Hassuttaa nyt Kalle Taimea vastaan. Toivo Mäki tukee nyt vahvasti hyökkäystä. Hyvä pallo taakse, mutta aivan ei riitä venytystilanteessa. Keskeltä Dahlströmiin Sing. Nostaa linja taakse, kauniin pallon, Vertainen on nurin, mutta ei tule tilanteesta. Niskanen vastaan on Bilor Karjola, jatko! Oi herranen aika, mikä torjunta! Nyt olisi käydettävänä, mutta nyt lähtee Singin pallo. Pallo jää boksiin ja siitäkö tulee? Ei tule, kun Dahlströmin vasuriin. Niskanen pyörättää vapaaksi, nyt on Niskasen paikka, mutta huono viimeistely ja Rudakov pelastaa jalan.